Moi! Esittelen tässä, miten toi lämpökamera toimii kännykässä. Vähän lähemmäs jalustaa. Itse ei mahdu sitten, mutta... Eli täältä paketista on tullut otettua jo ohjekirjat sun muut pois. Eli tossa tuli pieni USB-C jatkojohto, että sen kameran saa vähän muuallekin kuin vaan kännykän pohjaan. Mutta itse kamera on varsin pieni. Näyttö päällä. Sen tökkää tänne kännykkään. Se kohta kysyy. Tai no nyt kun se oli jo valmiiksi. Tässä. Se oli jo valmiiksi. Ja sitten jotain. Oli ottanut pois edellisen kerran käyttöön jälkeen toinen. Se kävi johonkin hassuun tilaan. Se on käytössä. Se mitä äsken oli sanomassa, että kameralle on makro, joka tulee tohon päälle. Tossa on sitten makrolle vielä linssisuus. Aika helppo laittaa käyttöön. Se kuvaa sitten jostain 4 sentistä. Eli tässä käytössä se ei oikein hyödyllinen. Niin täältä löytyy noita alueita voi rajata. Sitten on väripaletteja. Jos tykkää väritettynä, kyllähän se eri tavalla näyttää kylmät ja kuumat alueet. Mut silloin oma etunsa on tällä pelkällä mustavalkoisella. Lämpötila on tuossa mustassa kohdassa alueen kylmintä ja valkoisessa alueen kuuminta. Jos katsoo taivaalle, sieltä se löytää -9. Nyt on vähän pilvistä tullut aurinkoisemmalla. Se on kylmempää. Mut demoomassa kyllähän tätä lämpökameraa voi kompostorin kanssakin käyttää. Täältä näkee, että pikkusen toi raja, missä on tiiviste, niin sieltä tulee eniten lämpövuotoa. No, vanha kompostori, niin se tiiviste nyt on jo tarvinnut vaihtaakin. Ja toinen, että täällä takana, kun on noin ilma-aukot, niin senkin näkee, että ilma kiertää. Tästä näyttää maksimiksi 34 astetta. Eli kyllä siellä kompostoitumista ja palaamista tapahtuu. Alempi mittari näyttää 25 astetta tai sellainen. Siellä ei ole ihan niin lämmin. No sitten täältä puolesta kun katsoo, niin no nyt se on 10 astetta. Äsken oli kansi auki. Tuo kuumin kohta. Kyllä se sitten hiljakseen nousee. No, ei nyt niin kovin nopeasti tuota lämpöä, mutta... Eli tässä oli mun pikainen esittely
lämpökamerasta. Sillä voi etsiä vähän näitä lämpövuotoja. Toisaalta ilmavuotojakin se voi paljastaa, kun siinä kohtaa joko kylmempää tai lämpöisempää kuin muuten olettaisi. Tai makro, että jos elektroniikasta tutkii, missä eniten kuumenee. Jos on huonoja liitoksia, niin saattaa paljastaa niitäkin. Käyttökohteita on aika paljon. Moi!